Hyvä Christian. Ei jotain kaunista tähän peliin. Hyvä, mene, mene. Mä liikutat sitä kaveria, teet sen liikkeeseen. Lähtee myös hyvää hyvää kontrolli kunnolla. Jees, hyvä! Hienoa! Hyvä Christian! Uudista polvia yhteen. Ja teidän aikaa menettää tämä neljättu. Full time winner Alexander Sachs, Trial Team. Tänne se palauttaa guardia vaan pidät siellä. Next fight, man 4, Matti Stani, SPC Estonia and Robin Bolan. Frontline aggressive. Kiinni se ote ja sitten painat takaraivoon. Hyvä kontrolli koko ajan. Voit myös katsoa uudestaan itselle Anderia. Voit myös kääntyy twister passi ja kunnolla se polki sinne kaverin jalan alle, jos lähe kääntyy. Over. Hyvä kontrolli, hyvä kontrolli. Hyvä kontrolli sinne koko ajan. Pelissä vapaata polvea. Hienosti. Jos näet sinne kirjotiiniin, niin katsot tuli kohti. Mountti, me mounttiin vaan. Polvi läpi. Me mounttiin, jos haet sitä kirjotiiniin. 5 minuuttia jäljellä. Hyvä kontrolli säilyy koko ajan. Pysy päällä vaan. Älä lähde pyllättää mikään. Pysy päällä, jos haet sen kiliksen. 1-2-0, Christian. Kyynärpäidellä hae Anderi. Hae kyynärpäidellä Anderi. Just yes, hyvä. Nyt on hyvä. Et päästä hyvä. Hyvä. Hyvä Christian. Omeeta. Kontrolloi lantio koko ajan. Kaveri kaivaa hyvistä Anderia, niin blokkaile sen paremmin vielä. Et anna sitä polvea tulla sinne väliin. Lantio blokkaa sitä polvea. Hyvä hippi, jaksaa. Kierrä selän puolelle. Seuraava kumppani, kiitos tämmöinen Erkko Pehkonen.